Okei, moi, mä ajattelin aloittaa tän tehtävän ihan alusta, kun tossa alussa tuli vähän ihmeteltyvää ja kaikkea ja muuta. Joo, mutta ratkaisu tähän ongelmaan, kuinka pääsemme sisälle, löytyy heti aivan oikein, suoraan vessasta. Kuka olisi taas uskonut, että sekin oli... No. No niin, kukaan ei kuullut, katsotaan yhtään mitä. Mitähän tää tilanne oikeesti tästä menee, kun mä vedin tuota turpaa? Ei kai mitenkään. Ei se niin väliä. Ei kukaan osaa tunnistaa. Joo. Okei, jatketaan. Mennään eteenpäin. Ihan sama. Vittu. Ei ne osaa mitään ajatella. Joo, juostaan tänne vaan. Ei mitään hätää. Okei, täällä on tää yksi ännu. Vedetään turpaa. Jep, siirretään tätä vähän tänne näin. Pudotetaan ruumis tähän. Puku päälle. Näin, hienosti. Kukaan ei osaa epäillä, ei kukaan. Kukaan ei epäile. Miksi toi on punaisella, jos ei kukaan epäile mua sitten? Tällä. En tiedä. No, aivan sama. Ei ole niin väliä. Vastaan nyt vaan sitten. Tää olis tästä. Mennään tästä. Avaa. Hienoa, perfect. Vertaan yksi tallennus tähän näin, ettei tarvitse taas uudestaan juoksennella, koska se ei ole hirveän hieno. Jep, näin vaan on. Joo. Kävele ohi, hienoa. Ota pois, Oni. Jep. Rahataan äijä tänne. Äkkiä. Äkkiä tätä tästä kukaan ei huomaa. Ei saa huomata. Äkkiä. Äijä piiloo vauhtia. Hieno. Sitten tota... Okei, elikkä... Ykköskerrokseen pitäis mennä taas. No, mennään. Oliks tää nyt mikä kerros? Eko. Joo, tätä nyt ei... Tätä ei pääse siis mihinkään, joten pakko mennä. Eiku... Hetkonen. Tulikos täällä se... Toi... Mennä täältä. Eiks tää ollu nopeampi reitti? Vittu, siis mä en itekään nyt muista yhtään, että... Olisikohan tää ollut tää? Juosta tää vaan... Vaan suorana tästä näin. Jep. Mennäs nyt. Teki ipelään tikkaita alas. Mitä? Sitten toi yksi äijä lähti juokseen. Ihan paniikissa, että hei, toi jätkä käyttää tikkailta, se menee tikkailta alas. Mitä helvettiä, höhöhöhö, vittu, ihan kun se on aivan epänormaali asia. Oi helvetti. Ihmen väkeä, mistä mä pääsen alas? Okei, eli mä pääsen täältä alas. Hop. Sitten tota... Okei, tää on väärä ovi. Mun pitäis mennä tonne. Vai eikö pitäiskin?
Muistaako mä nyt taas yhtään oikein? Siis olikohan se nyt tänne? Oho, ei helvetti kun menee hermot. Juostaan taas vähän pitkästä aikaa. Okei, olemme tässä. Tuolla oli toi... Mä vedän poikki ja mä yritän selvittää mihin mennään. Morjes. Okei, juostaan tällä suoralla taas pitkästä aikaa ja mennään tästä ovesta. Mikäs suunta nyt se olikaan? Olikohan se nyt tämä? Voi kyllä, joo. No. Noniin, oho, osataan sää. Vähän potki. Laskeudutaan, laskeudutaan, alaspäin mennään. Joo, noniin. Helpettiin nyt niistä. Satana idiootti. Okei, mennään tästä. Hop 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 hop. Näin. Nyt tarkistetaan FBI-äijää. Ei vittu hei, tallennus. Koska ei ikinä tiedä mitä tästäkään tulee. Joten on hyvä tallentaa. Näin. No niin, näin ei tuu tänne näin. No moro, moro. Mitä kuuluu? Ei vittu, mitä se onnistuu taatana huomaa? Raataan tää äijä tänne luonnon helmaan. Äkkiä! Lisä täältä nyt kukaan osaa erottaa. En se ole yhtään näkyvällä paikalla tai mitä. No. Sitten tota... Mennään tänne. Olisiko se ollut tämä ovi? Kyllä. Oho. Ja siellä se kusinuppi on. Oliko se nyt tästä? Vittu, mä oon huono karttojen kanssa, mä en osaa yhtään näitä hommia. So, you're the famous Mark Precesi III. You don't want to kill me, 47. I'm just like you. Our similarities are irrelevant. No niin. We're practically brothers. You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to. Ai hei! Mitä vittua? Joo, äijällä oli vittu joku... Perään! Saatana mulkero, odotaa, mihin se meni? En mä halus eksyä 100 kertaa reitiltä, että missä se äijä on. Ahaa, siellä! No niin, 47 juoksee. Eiks sulla pitäis olla hyvä kunto? Tää ei saa kyllä paskaakaan kuntoon, mutta... Meen vittuun näistä. Kop kop kop. Minne se äijä meni? Siis onko se vielä täällä? Oh, tuolla se menee. Mä oon vittu säikärit, mä oon ihan väärillä jäljillä. Mennään. Eihän mä saa edes kiinni sitä millään. Eihän mulla mitään sauma. Mitä vittua? Älä koske muu... Mitä? Ei! No, no, mitä vittua? Käy käsiksi siihen, saatana! Ei vittu! Anna... Mitä? Voi... Mit, kattokaa nyt, saatana! Voi perkele! Älä osu mun, et osu. Kato, ja sit mä voin työnnätä sitä... Ota se ase, ota se vitun ase siltä! Näin. Vittu, ole hyvä, saatana. Pitäisikö mun ottaa tää puku? Mä otan tän puvun ihan... varuiks. Hiilataan. Sitten tota... Pääseks täältä mitenkä... Missä täällä on exitti?
ihan just takas. Noin, jatketaan. Kiipee. Mä voisin vielä tallentaa tähän kohtaan, jos tulee jotain ongelmia tai vastalauseita, juttuja, hommia. Niin ei tarvitse taas juosta tämänkin idiotin perässä sitten koko matkaa. Kumminkin mulla on nyt väärä puku ja tää sitten herättää huomiota ja sitten mä en saisi olla tää puku päällä täällä. Vai mitähän? Ja poikki.